Morjesta vaan kaikille, mä oon täällä taas uuden videon parissa, ja tällä kertaa mä ajattelin itse asiassa vähän käydä läpi mun sarjakuvaa, sitä prosessia, että miten mä sain tehtyä noin 100 sivua noin puolessa vuodessa. Okei, eli tässä näette nyt tässä ruudulla mun sarjakuvan Webtoon-sivun, ja joo, mä oon siis mun sarjakuvaa julkaissut tämmöiselle sivustolle kuin Webtoon, joka on varmaan monille tuttu, mutta ei välttämättä kaikille. Eli tää on tämmönen niinku nettisarjakuvien tyyssiä, eli siis täällä on nettisarjakuvia voi itse julkaista, niin kuin mä teen, tai sitten joskus Webtoon niin kuin on yhteydessä sun itsees ja niin kuin antaa mahdollisuuden tehdä sarjakuvia sille, että Webtoon maksaa siitä sarjakuvan tekemisestä sulle, mikä on aika harvinaista, tai siis semmoista niin kuin harvinaisempaa, mutta sitä tapahtuu aika paljon, niin kuin näkyy tässä pääsivulla, että nämä kaikki on featured sarjakuvia, eli siis tarkoittaa sitä, että Webtoon maksaa niille siitä sarjakuvan tekemisestä. Mutta jos mennään tänne ylös, eikä Originals, vaan mennään tänne Canvakseen, niin kun klikkaa Canvaksesta, niin tulee nämä vähän niin kuin itse julkaisemat jutut. Eli siis täällä näkyy niin kuin semmoiset sarjakuvat, joita ihmiset on itse niin kuin mennyt tänne ja ne Webtoonin ja julkaissut ihan itsenäisesti, että Webtoon ei ole silleen ollut osallisena siihen julkaisuprosessiin. Ja täällä on erilaisia genrejä, joista yksi on romance, joka on se mun sarjakuvan päägenre, romance, ja toisena genrenä draama. Eli jos mennään tänne romanssiin, niin täällä kohta heti kun tämä mun netti antaisi tehdä tämän, täällä näkyy erilaisia sarjakuvia, ja mikä tässä on mahtavaa on se, että tämä toimii vähän niin kuin ilmeisesti YouTube-aikoinaan. Eli tässä pääsivulla, tässä tämän Canvaksen romanssigenren pääsivulla, näkyy aina se niin kuin sarjakuva, joka on päivitetty viimeisimmäksi. Eli jos mä päivittäisin tätä sarjakuvaa, The Art of Understanding, tätä mun sarjakuvaa, laittaisin uuden episodin, vaikka episode 13, tänne, julkaisisin sen, niin sitten se näkyisi täällä ihan ensimmäisenä. Ja sitten kun seuraava tyyppi julkaisee oman sarjakuvansa uusimman osan, niin sitten mun se sarjakuva hyppää seuraavaksi, ja tähän tulee se seuraava sarjakuva. Että se on, niin kuin, tää on niin kuin ajallisesti niin kuin tämä struktuuri tässä tehty, että täällä on erilaisia sort by likes, popularity ja sitten date, mutta tämä date on niin kuin silleen oletuksena tässä. Eli jos joku uusi ihminen tulee Webtooniin ja haluaa nähdä täältä Canvas-osiosta romanssisarjakuvaa ja sä oot just päivittänyt, niin se näkee sen ensimmäisenä. Mikä on mun mielestä ihan mahtavaa, koska joka kerta kun mä päivitän, niin se on lähes taattua, että mä saan jonkun verran uusia tilaajia. Ja näköjään mä oon nytten tosi lähellä 700 tilaajaa, mikä on mun mielestä huippua siihen nähden, että mä aloitin vasta tämän vuoden niin kuin puolessa välissä, vähän ennen puolta väliä, aloitin tämän sarjakuvan julkaisemisen, ja mulla on nyt jo melkein 700 tilaajaa. Ja se johtuu osittain just siitä, että tähän tulee aina uusimmat sarjakuvat, ja myös siitä, että mulla on varmaankin aika tämmönen houkutteleva tämä profiilikuva tai tämän, niin kuin, tämä thumbnail-kuva tässä mun sarjakuvassa. Ja totta kai se, että niin kuin, ihmiset näkee, että minkälaista sarjakuvaa mä teen, niin kuin siis täältä, että jos ne tykkää tästä piirustustyylistä ja tästä tarinasta, niin sitten ne tietenkin alkaa jatkaa niin kuin, lukemista ja näin. No miten mä sitten pääsin 100 sivuun sarjakuvaa noin puolessa vuodessa? Se ei ole ihan tarkka. Mä siis aloitin tämän julkaisemisen 23. päivä huhtikuuta ja saavutin 100 sivun määrän suunnilleen täällä. Enpä meikään tuohon, koska muuten mä spoilaisin, mitä siinä tapahtuu. Joka tapauksessa suunnilleen 11 tai 10 niin kuin jakson paikkeilla mä saavutin sen. Eli se on noin tässä niin kuin lokakuun ja marraskuun paikkeilla. Eli se ei ole just niin kuin puoli vuotta, mutta se on tosi lähellä puolta vuotta. Mutta miten mä sitten saavutin sen, niin tämä kaikki preppaus tähän ei ole niin kuin ihan turhaan, vaan se, että mä pääsin tähän sivumäärään oikeastaan lähinnä kahdesta syystä. Ensimmäinen syy oli se, että mä poistin itseltäni sen stressi- ja painetekijän, joka oli sarjakuvan suunnittelu ja täydellisyyteen pyrkiminen. Aina mä oon tiedostanut sen, että täydellisyyttä on mahdoton niin kuin saada, etenkin tämmöisessä luovassa työssä. Mutta silti mä koko ajan koin, että mä voisin tehdä paremmin ja paremmin ja paremmin. Jankkasin sitä samaa sarjakuvaa noin 3 vuotta lukion alusta lukion loppuun. Ja mä ihan niin kuin turhaan noin sarjakuvien suhteen. Mutta sitten, kun mä
ajattelin, että mä haluaisin tehdä eri sarjakuvaa semmoista vähän rennommalla tarinalla, ettei siinä ole kaikkea niin worldbuildingia, ettei niin kuin kokonaista maailmaa esitellä niin kuin uutena. Ja teki siis semmoisen yksinkertaisen tarinan, jossa on silti niin kuin koukuttavat niin kuin cliffhangereita jaksoja lopussa ja semmoinen kuitenkin pidemmän kaavan tarinakin. Niin mä en suunnitellut sitä muuten, kun mä ajattelin vaan päässäni, että mikä on, miten se alkaa suunnilleen, miten se, niin kuin, mitä siinä välillä tapahtuu ja sitten miten se loppuu. Ja mulla on ne niin kuin mun päässä, mutta mä muun tämän materiaalin annan silleen mennä sen mukaan, miten mä itse koen, että miten mä haluan tehdä sen. Siinä on huono puoli toki se, että siinä saattaa tulla tosi paljon semmosia pieniä virheitä, jotka ei ihan niin kuin matchaa toistensa kanssa ja tälleen, mutta mä olin valmis niin kuin antamaan sen pois, jotta mä saisin itseni takaisin tekemään sarjakuvia, koska mä rakastan tehdä sarjakuvia. Ja tämän sarjakuvan myötä mä oon vähän niin kuin palannut tähän sarjakuvien tekemiseen ja rakastunut siihen uudestaan. Elikkä se oli yksi syy, että miksi mä pystyin tehdä näin paljon tässä ajassa, koska mä nautin tämän tekemisestä, koska mä en aseta itselleni niin kovia paineita ja odotuksia tälle sarjakuvalle, vaikka totta kai mä haluan tehdä tästä niin hyvää, kun mä vaan niin kuin pystyn ja tällä Webtoonin julkaisuaikataululla pystyn. Toinen syy oli just tämä Webtoon kaikki, koska mä saan niin ihania kommentteja aina näihin jaksojen loppuihin, tämmösiä, niin se kannustaa mua tekemään lisää. Ja katsokaas vaan, oho, 700 nyt tullut tilaaja täyteen tässä videon tekemisen paikkeilla. Kiitos sille, joka tilasi tämän sarjakuvan. Mutta mä saan aina niin ihania kommentteja tänne kommenttiosioon tästä mun sarjakuvasta, niin mä oon niin niinku iloinen siitä, että tulee semmoinen iso motivaatio boosti siihen, että mä jaksan tehdä lisää ihan sen takia, että ihmiset tykkää sitä niin paljon. Ja totta kai kritiikki on aina hyvä, ja joskus sitä välillä tulee jotain pientä kritiikkiä, mikä on ihan ok. Mutta se, että ihmiset kannustaa niin kovasti ja sanoo, että ai vitsi, tää oli ihana kohta tässä, niin se saa totta kai mut niinku jatkamaan tekemään tätä sarjakuvaa, koska mikään ei ole parempaa kuin se, että jos sä teet jotain työtä ja sitten joku tykkää siitä, niin sitten sulla tulee heti semmoinen fiilis, että sä haluat tehdä niinku sitä lisää. Ja se mulla on ollut tämän sarjakuvan kohdalla. Ja okei, kolmas syy kans on tässä, mikä on tosi iso juttu, on se, että tämä sarjakuva, että miksi mä jaksan tehdä tätä, on se, että mä koen tämän henkilökohtaiseksi tämän tarinan. Ja tätä on kuullut paljon YouTubessa eri niinku tyypeiltä, jotka antaa vinkkejä sarjakuviin, että make it personal, että niinku tehkää siitä itselleni henkilökohtainen tarina, tai siis silleen, että laittakaa sinne vaikka oman elämänne kokemuksia, vaikkei nyt suoranaisesti, niin edes jotenkin silleen niin kuin mutkitellen, koska se saa teidät niin kuin helpommin jatkamaan sitä sarjakuvaa sen takia, että niin kuin te saatatte niin kuin haluta kertoa sen tarinan, mikä on teille hyvin henkilökohtainen, ennemmin kuin semmoinen, joka on hyvin etäinen tarina, vaikka se olisi kuinka hieno niin kuin maailmanrakennukselta ja hahmoiltaan. Niin jos siinä on sitä henkilökohtaista touchia, sitä omaa niin kuin henkilökohtaista kokemusta tai jotain semmoista edes pikkusen esillä, niin voi olla, että tämä on hankalampi jatkaa. Ja koska tässä monet asiat on niin kuin minun ihmisenä ja mun elämäntapahtumiin liittyviä juttuja, niin on niin kuin siis nämä pohjaa vähäsen mun elämään, mutta tosi monet elementit, niin kuin, siis sanoisin, että 80% tästä on niin kuin ihan keksittyä, mutta 20% about niin on semmoista, mitä mun elämästä mä oon löytänyt, että mitä jos mun elämässä joku asia, joku pointti olisi mennyt vähän enemmän väärin. Esimerkiksi tässä, no mä en spoilasta sen enempää kuin, että yksi tässä tarinassa oleva semmonen niin kuin iso tarinaelementti, jatkuva tarinaelementti, mikä tässä on ollut, niin se pohjaa tosi silleen hennosti niin kuin mun oman elämän tapahtumaan, että mitä jos se olisi mennyt jotenkin toisella lailla. Mutta sitten taas tosi monet elementit on semmosia, jotka on niinku täysin keksittyjä. Ja mun mielestä se on just hyvä blendi, että laitat todellisia tapahtumia ja yhdistät niitä täysin keksittyihin, niin niistä tulee tosi mielenkiintoisia tarinoita. Ja koska mulla on henkilökohtainen touchi, mulla on Webtoonissa ihmiset, jotka rakastaa mun sarjakuvaa ja haluaa niinku koko ajan tukea sitä ja laittaa kommenttia. Ja sitten se, että mä tein tästä niinku semmosen vähästressisen projektin, niin sitä kautta mä sain tehtyä 100-sivuisen sarjakuvan tässä puolessa vuodessa. Ja se ei ole mikään ihan huipputahti, mutta se on semmoinen tahti, jolla mä jaksan tehdä sitä. Ja älkää huoliko, tää sarjakuva menee vielä about, sanoisin melkein jopa 100 sivua eteenpäin vielä. Et mä oon arvioinut mun päässäni, että tää olisi vähän reilu 200-sivuinen sarjakuva, ja siihen mä yritän pyrkiä, mutta sen enempää mä en tästä
sanokkaan, että jos haluatte lukea sarjakuvaa, niin linkki löytyy aina tuolta infoboksista mun tämän videon alapuolelta. Voitte mennä lukemaan tätä sarjakuvaa, jos haluatte, ei mikään pakko, mutta tämä on täysin ilmaista. Ja mä veikkaan, että sitten kun te luette pari tai yhden tai kahden näistä episodeista, niin te koukututte täysin. Ja nämä on tosi nopea lukuisia, että kannattaa ihmiset tsekata. Ja tilatkaa, jos vaan ette ole vielä tilannut ja haluatte nähdä aina uusimmat nämä sarjakuvan päivitykset täältä Webtoonista. Tämä tulee aina teille semmoinen ilmoitus. Ja myös, jos haluatte nähdä tämän tyylistä videota lisää ja olette muuten uusia, niin tilatkaa ihmistä kanava ja tykätkää videosta, jos piditte. Mä toivon, että nämä vinkit ja nämä insightit tähän asiaan, että miten mä jaksoin tehdä 100 sivua sarjakuvaa puolessa vuodessa, niin mä toivon, että niistä oli teille apua ja saa teidät niin kuin itekin tekemään sarjakuvaa. Ja Webtoonin alustana mä suosittelen kovasti. Mä oon kokeillut myös esimerkiksi Tapasia, joka on joillekin hyvä alusta, mutta itsellä henkilökohtaisesti ei ollut niin paljon menestystä siellä, että tykkäämäärät oli suuri, niin kuin tosi iso gapi Webtoonin verrattuna, että Webtoonissa saattoi olla joku 40 tykkäystä ja siellä ehkä 4, joten niin, mutta siis, joo, ei mulla sen kummempaa, toivottavasti piditte videosta, ja nähdään ensi kerralla, mulla tulee vielä yksi speedpaintti ainakin ennen joulua, mutta en tiedä, tuleeko se enempää, nähdään ensi kerralla, moikka!